hirvittää tämä sitten. Kai tääkin on jonkun sortin aamukaavisleikkaritahti. Oon tosiaan menossa tässä juuri töihin. Odottelen, että tosta soi puhelin, niin mä tiedän vähän, että minne päin tänään pitää lähteä. Teen tollasta jonkun sortin sähkärihommaa. Noniin. Räpläilen tätä. Ajattelin, että kokeilen vähän katsoa, että miten tää kamera tässä puhelimessa toimii. Vittu, tätä on hankala pitää kädessä. Mut voi olla, että mä kokeilen ihan heittää tän SD-laadullakin pihalle. Noniin, heilahti. Ihan vaan sitä varten, että mä tiedän, että pystyks mä uploadaan näitä, kun mä oon liikenteessä, tällaisia pikavlogeja. Mutta, tääkään mulla oli muuta kuin tää kännykkätesti. Ai niin, mä oon saamassa 500 subaa ja täytän tässä kohta puolin. Musiikki pois. Niin voisin melkein pitää sitä jonkun livestreamin. Sain nettinopat vähän lisää, mun täytyy vähän katella, että miten se homma toimii. Viimeksi se kaatui siihen, että meikäläisen nettinopeus ei ollut tarpeeksi nopea, että mä olisin saanut siitä sellaisen niin kuin sulavan katsojille. Mut pitää se pitää vähän katella. Ja varmaan 500 subajan kunniaksi varmaan heittelee jotain kiva veitsiä. Mutta tämä on semmonen asia, mistä mä ilmoittelen sitten vähän myöhemmin, kun mä saan tietoa itsekin, että millainen systeemi siitä on tulos. Jep. Mä teen tässä jossain vaiheessa vähän paremman vlogin. Raitseri tossa tekikin yksi päivä tommoseen, mitkäs uudet tuulet puhaltaa elämän muutokset vlogin. Ja pitää sanoa, että meikäläiselläkin on aika paljon näitä ollut, kun mä kerran taas töissä oon. Mulla oli tosta tommonen pieni työttömyysvaihe päällä, mutta eiköhän tää pikkuhiljaa taas muutu arjeksi. Saa tehtyä sitä aikaa, että mä saan tehtyä näitä videoitkin vähän enemmän taas. Mut ei pitkitetä tätä tällä kertaa tänne enempää. 3 minuuttia on vaan hyvä aika tällä. Nähdään taas seuraavana videon merkeissä. Lisäksi.